Hirvii. Hampaaton läski on maistamassa Estrella spisy. Sourstream et silli. Eli hapankerma ja silliä. Ja jos tuossa on tuota chilliä käytetty, mikä tuossa kuvassa on, niin se on varmaan ravittia. Eli se pitäisi jonkun verran olla poltetta. Eli käytännössä thaimaalaista thaisilliä. No tuoksussa ei hirveästi tule ainakaan tulisuutta. On täällä jonkun näköisiä hippuja. No, kokeillaan maistaan. Vaivas. Vahva hapaskerman maku. Tulee pientä sillin hehkuakin. Nämä on maukkaita. Ei nyt mitään hirveän tulisia, mutta kyllä tuossa silleen vähän se huomaa, että on silliä. Joo. Näitä syö ihan mielellään. Eikä ihan jos ei oo, jos on täysin tottumaton silli, niin saattaa olla liikaa, mutta jos on vähänkin sillituotteita käyttänyt, niin ei nämä ongelmia tuoda. Perno on hyvin laadukasta, kuten yleensä näissä estrelloissa. Arvonnaksi tälle 4,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni appelsiinimehu. Tekipäs se höpyä. Noin, olokahan immeisiksi. Son moro.